tuota, me voidaan tässä rupatella ja aloittaa laulamaan kohta. Tällä kokouksen vetäjä on kaikkein myöhästyneen, mutta se johtuu siitä, että ylimääräisiä tulee lähtiessä jopa. No niin, olette sydämellisesti kaikki tervetulleita. Ilo nähdä. Meitä on vaikka kuin monta täällä. Onko alakerras? Ai siellä alakerras. No tämä on kohta niin kuin ennen vanhaa. Ja te, jotka olette vähän kauempana, katselette. Minä en tiedä, mihin saakka tämä kuuluu ja näkyy. Kyllä siinä kai mahdollisuuksia on ihan Suomeen saakka. Että tuota, jos sellaisia on, niin kaikkialla olette tervetulleita. Minä uskon, että Jumala on armon henkensä kautta ja kanssamme tänä päivänä ja saamme iloita siitä, että meillä on Jumala, joka elää. Hän ei ole myöhässä, eikä harvoin tuntuu, että ei ole etuajassakaan. Enemmän joskus tuntuu, että on myöhässä. Ihan totta. Rukouksiemme kohdalla niin toivottavasti, että vastaukset tulisivat nopeammin, mitä niitä sattuu tulemaan ja tulee, mutta joka tapauksessa se me tiedämme, meillä on rukouksia kuuleva Jumala. Ja on siellä jonkun huulet vastasivat, että aamen ja siunausta. Uskomme, että tämän päivän tilaisuuden henki tulee olemaan lämmin olosuhteiden tähden ja myöskin sen tähden, että me joudumme kyselemään meidän armon Herramme läsnäoloa ja mukaantuloa tässä hetkessä ja tulevissa tilanteissa. Ja se on rukousaiheemme joka päivä. Jos nyt joku on sattunut ajattelemaan, että vetäjät, papit nimittäin on joskus kaikkein huonompia rukoilijoita. Ihan totta. Vaikka niillä on iso arkku siinä edessä, niin siitä huolimatta tiedostan ja tiedostamme joskus, että ei ne aina ole silloin eteen, mutta kun ne on Jumalalle esitetty, niin Jumala tietää asiat paremmin kuin mitä vetäjät ja myöskin muut ja suunnittelijat. Me elämme aikautta, jolloin suunnitellaan asioita. Ja otetaan yhdessä laulu sellainen kuin 164 on riemu, kun saan tulla sun Herratemppeliin. Tämä on hyvä laulu ja tällä laululla pitäisi nimittäin päästä ihan oikeaan alkuun. 164, kuka teillä on? Jaa, siellä tulee vetäjä. Yeah.
Että vetäjällä oli myöskin vesipullo, minulla jäi autoon, niin kuin ne yleensä jää. Minä olen niin vähän puheessa tänä päivänä, että ei tarvitse, mutta tarvitsee. Minullakin on tablettien takia, mä joudun... Aika pitkiä vähän alemmaksi. Kuka sen sanoo? Riikka Paavo, tuolla takaa. Kiitos Paavo, minä olen samaa mieltä. Ja minun ääni yleensä kantaa, ja meillä on sellainen pelokki olemassa täällä, että täällä huutetaan. Ei täällä ole likimainkaan sitä, mitä pitäisi ehkä joskus olla. Raamattu, näitä on hyvä lukea Raamatussa, kun joskus sanotaan, että meillä on hiljaista, että he mymistää vain. Myminät ja muminat kuuluu toiseen uskontoon, ja, mutta se ei ole Jumalan kansan. Sehän Jumalan kansa iloitsee ja myöskin riemuitsee. Kiitos Paavo. Ohjelmassa sen verran se olisi pitänyt ottaa. Tuolla onko teillä viikon ohjelma? Ei tainnut olla. No siellähän se on. Eihän sitä meikäläinen, kun on harvoin mukana, niin tänä iltana English Communion Service ja se johtaa Jouni Hirvonen. Te näette tämän. Kuka ei osaa lukea? Sitten... Mesitsi on Heikki Kivimäellä, tulkaapas kuuntelemaan. Tiistaina on aamukokous 3.11. kello 6. Sehän on jo muuttunut suotuisasti. Mihinkä saakka se kestää? Tunnin kaksi metriä. Joo, se on aika, joo, sopiva aika, 3 tuntia. Ja sitten lähetysystävät on 10. Jos on mahdollisuus, niin... Ei tämä kello 6 mikään aikane ole. Paljon aikaisemmin voidaan tulla vielä rukoilemaan ja kiittämään kotioloissa. Ja Jumala jopa siunaa silloinkin, kun ollaan tällaisessa tilanteessa. Lähetysystävät 10 ja sitten keskiviikkona on 4.11. sana ja rukous, jonka vetää Leo Järvelä alkaen 10:00, ei 6:00, vaan 10:00. Sitten sunnuntaina 8.11. 9:30 aikaan aamukokous, jonka johtaa Seija Tuovinen ja Sami Tuovinen puhuu. Ai, näitä ollaan vähän niin kuin sukulaisia. Sitten on English Service on 6:00 ja sen johtaja, että jos Paijo, ja sitten mesitsi on Vesa Erosella. Muistathan tuoda kierrätyspullot, tinnit ja mehupurkit Saimaan River-tiimin lähetystyön hyväksi. Tuliko vielä ilmoituksia? Jouni. Ei tullut. Ai, se oli vastaus siihen, että ei ole. No niin. Jatketaan tilaisuutta ja jatketaan sellaisella laululla kuin 296. 296. Heikillä oli... Mun pitää varmaan muistaa ottaa tämä pullo aina mukaan. On verillä, ei.
Jeesuksen, nyt auki taivaiden. Ja siinä pesty syntinen, saa uuden sydämen. Sen siunauksen Herralta sai rosvo ristillään. Myös minä yhtä paha saan, näin armon elämään. Sen siunauksen Herralta sai rosvo ristillään. Myös minä yhtä paha saan, näin armon elämään. Uskon kautta minäkin sen armovirran näin. Kiitos kansa laulan mä nyt halki elämän, ja kieli tää kun vaikenee, ja haudan leunansa. Niin uutta virttä tarvitsan, nan tajuttaa, ja katson ristiin ihmeeseen, mun kuninkaani huoloon, niin tunnen kaiken kalvenneen, viennen suurta nyt mä kerskaakaan, kuin rististä vain Kristuksen. Sen rinnalla on mainemman, niin tyhjän turhan arvoinen. Oi rakkautta tuskia, sä katso Herran Jeesuksen, ei verta pikki ei rakkauden vaivojen. Ei riittäis kullat päivän koin, sen uhrin vasta lahjaksi. Oi rakkaus tuon minkä voin, mun sydämeni kaikkeeni.
Kiitos Sakari laulusta. Jotkut asiat tulee niin monta kertaa mieleen ja sitten minkä niistä sitten ottaa ylös, se on sitten toinen asia. Täällä on ylimääräisenä ohjelman numerona vielä, joka ei joka sunnuntai ihan ole. Kari on puheenvuorossa ja Karilla on myöskin sitten muuta asiaa siinä, että kuunnelkaapa tarkkaan, mitä sinulla on. Rauhaa ja siunausta koko seurakunnalle sekä tässä salissa, alasalissa ja nettisalissa. Mulla olisi täällä tämmöinen kaunis kortti annettavaksi. Saanko pyytää Heikkiä ja Leenaa, jos voit jo tulla tänne? Valitettavasti meidän täytyy kuitenkin edelleen säilyttää tätä etäisyyttä, eikä voida halata tässä kauheasti, mutta lyhyesti vanhemmiston puolesta ja koko seurakunnan puolesta uskon, että kaikki yhdymme sydämestämme siihen, että haluamme todella kiittää Heikki-veliä ja Leena-siskoa niistä 14 aktiivipalveluvuodesta seurakuntamme saarnaajana, työntekijöinä. Tässä voisi sanoa paljon, ja kaikilla meillä varmaan olisi paljon sanottavaa. Meidän inhimillinen kiitoksemme on hyvin lattea ja laimea ilmaisemaan sitä kiitollisuutta, jota me koemme Jumalan armosta. Jumalan armosta teidän kohdallanne ja teidän kauttanne, ja myöskin suoraan, mutta myös erityisesti teidän kauttanne Jumalan armosta, myös koko seurakunnan kohdalla. Tiedämme ja tiedän, olen aika paljon Heikin kanssa juttusissa ollut, vaikka korona vähän on hidastanut sitä. On monenlaista vaihetta ollut. On ollut iloa ja riemua siitä, kuinka työ menee eteenpäin. Ihmisiä on tullut uskoon. Jos ei välttämättä niin paljon ole näkynyt täällä aamukokouksessa, on ilo ollut nähdä meidän seurakuntamme englanninkielisellä toiminnan puolella. On tullut ihmisiä uskoon ja uusia ihmisiä mukaan. Ja meillä on valtava vastuu auttaa heitä kasvamaan eteenpäin uskossa, mutta myöskin kukaan ei ole liian vanha. Jumala kutsuu edelleen tänäkin päivänä ja on kutsunut näiden viime 14 vuoden aikana myöskin ja varttuneimpia kanssasuomalaisiamme, ja heistä osa on jo uskon saatuaan jo muuttanut kirkkauteen Herran luo, niin kuin moni muu meidän pitkäaikaista seurakuntamme jäsenistä. Heikki ja Leena, olette olleet näissä kuvioissa mukana, iloissa ja suruissa. Tiedän aika läheltä, kun Irja Anoppini pääsi taivaan kotiin. Oli olennaista, että pystyimme keskustelemaan teidän kanssanne ja niissä kuvioissa olen mukana. Olette saaneet siunata monta avioparia, avioliittoa ja iloita yhdessä. Olette itkineet ja surreet, kantaneet taakkaa enemmän kuin kukaan meistä ymmärtää ja tietää, jopa oman terveytenne kustannuksella. Tiedän siitä jotain. Olen paljon Heikin kanssa keskustellut, vaikka en olekaan Heikin henkilääkäri. Hänellä on hyvä oma lääkäri. Kuulkaa ystävät, se on Jumalan armoa, että Heikki on tähän asti jaksanut ja pystynyt. Sanon sen nyt vaan suoraan. Jumalan armossa hän on jaksanut ja pysynyt pystyssä ja ollut vielä täynnä intoa viedä seurakuntaa ja työtä Jumalan edessä eteenpäin. Taivas sen teille palkitkoon. Nyt on aika. Heikki on sen ilmoittanut meille seurakuntana. Tämä ei ole meille tässä nyt yllätys. Saattoi olla monelle yllätys, kun Heikki sen ilmoitti kuukausi pari sitten, että tästä päivästä lähtien ensimmäinen marraskuuta 2020, tästä päivästä lähtien Heikki jää nyt eläkkeelle seurakuntamme saarnaajan ja paimenen toimesta. Kiitämme Heikki ja Leena teitä molempia näistä vuosista, ystävyydestä, palvelusta ja ennen kaikkea uskollisuudesta taivaan Herran kutsujenne edessä. Tiedän, että Heikki on kipuillut tämän ratkaisun kanssa pitkään, tuossakin sanoit äsken toista vuotta.
Asia ei ollut siinä vaiheessa kypsä. Kun työtä teemme Jumalan edessä, usein tulee mieleen, että enkö mä saisi jo päästää irti. Mutta Jumala ei antanut lupaa. Mutta nyt sitten, muutama kuukausi sitten, Jumala antoi luvan. Nyt on aika. Ja olemme sivusta nähneet ja ymmärrän, että nyt on Jumalan aika. Meille tulee ikävät heitä, mutta onneksi ette mene kauas. Heikki nauttii nyt hyvin ansaittua lomaa ja olkaa vapaana. Olette totta kai aina tervetulleet seurakunnan tilaisuuksiin ja mukaan, mutta ei ole paineita. Ja nyt ei ole vastuita. Heikki on ilmaissut alun pitäen, hän on halukas, jos halutaan. Ja halutaanhan me kuulla Heikkiä jatkossakin ja olla työssä mukana, missä kuvioissa ja kuinka sen sitten näkee aikanaan. Mutta kyllä me Heikkiä vielä kuullaan ja Leenaa, vaikka et on luvannutkaan. Että onneksi ette mene kauas, mutta huokaiskaa. Nauttikaa hyvin ansaittua lepoa. Paljon on ajatuksia mielessä ja niitä kerääntyy ja kelaantuu, mutta loppujen lopuksi jättäkää palvelutehtävänne taivaan Isän käteen. Hän on työn alkaja ja päättäjä ja sen pystyssä pitäjä. Minun ja meidän kiitoksemme on vajavaisia, mutta olen varma siitä, Heikki ja Leena, että kerran kun se päivä koittaa, meidän Herramme tulee sanomaan teille, hyvin tehty, sinä hyvä ja uskollinen palvelija, ja mitä me muuta tarvitaan. Siunausta teille, kiitämme teitä sydämestämme, ja Herra teitä siunatkoon. Kiitos Aira, kauniista käsityöstä ja avusta koko seurakunnan puolesta. Tämä ei mahtunut kirjekuoreen, niin pitää olla tämmöinen paksumpi kirjekuori, niin annan tämän Heikki sinulle siunausta ja Reijolla on. Ja minä sanon muutaman. Yleensä kun annetaan kukkia, niin meillä on tuolla tuommoinen iso kukka tuolla takana. Se on menossa myös Heikille ja Leenalle. Oh. Eli onko noin isoa kukkoa annettu milloinkaan? Kukkoa. Hyvänä aika, sehän savuoksi vientyy kukkoon. Ei, mutta eikö ole näin? Ymmärsittekö te? Mutta noin isoa kukkaa ei ole annettu, sitä ei jaksa kantaa meikäleenkään, mutta Leena, halutaan olla tämmöinen sinulle. Se on niin nätti. Okei, okay. Siunaus. Heikkikin saa katsella sitä aika kauan. Ihana, kiitos, kiitos. Vau. Wow. Karjala on vaakun. Bless you, mate. Siunaus. Kiitos, kiitos. Saanko pyytää seurakuntalaisia nousemaan yhdessä? Eikö yhdessä kiitetä Herraa ja siunata Heikkiä ja Leenaa? Kiitos Herra näistä palveluvuosiksi, joita olet Heikille ja Leenalle antanut meidän seurakunnassamme. He jatkavat sinun ominasi ja sinä tiedät, miten sinä haluat heitä käyttää jatkossa eteenpäin, Herra. Sinun nimessäsi, Herra, me haluamme kiittää ja siunata heitä, Herra. Todenteolla, Herra, sinun siunauksellasi. Kiitos, että sinä olet kantanut tähän päivään asti ja tulet kantamaan eteenpäin tulevinakin päivinä. Anna hyvin ansaittua lepoa. Ruumiin, sielun ja hengen lepoa, ja lepoa ennen kaikkea sinussa, Herra, ja kasvaa ja virvoitusta sinun sanasi ja opetuksesi hyvässä vaikutuksessa, Herra. Pidä heistä huoli, ja heidän koko perheestään huoli. Kiitos, että sinä et heitä hylkää, etkä jätä, niin kuin et meitäkään koko seurakuntana, Herra. Me kiitämme sinua sinun äärettömästä armostasi ja sinun uskollisuudestasi, Herra. Isä Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Sydämellinen kiitos. Me kumpikin kiitetään, mutta mä kohta sanon vähän lisää joukkoa. Thank you so much. Joo, kiitoksia teille kaikille. Ja ajattelin ensin antaako Kari mulle uudet kengät, mutta niin. uudet alttiuden kengät. Joo, kiitos. Vielä olisi vähän asiaa. Nyt saanko pyytää Jounia ja Heliannaa tulemaan tänne? Mihinkäs päin Helianna meni? Helianna taitaa olla alakerrassa.
ja pojat myös, Tommi ja Markus. Saanko pyytää teitä kaikkia tänne? Nyt te ehkä vähän ihmettelet, että mistä tässä nyt on kyse. Ei nyt olla siunaamassa hirvosia lähetyskentälle Kiinaan tällä hetkellä, mutta seurakunnan asiakokouksessa, kiitos, on mainittu, että, ja on jo pitkään ollut ehdotusta, että olisi hyvä ihan virallisesti, jopa vähän palkkaakin maksaen, ottaa Jouni, mutta hänen kanssa Jouni ei ole yksin, vaan on kaksin Heliannan kanssa ja pojat myös, niin ihan niin kuin virallisesti mukaan seurakunnan toimintaan. Käytetään nyt nimitystä seurakuntapalvelijan virkaan. Ja se on osa-aikainen toimi, tosin työajat ovat liukuvat, niin kuin ne on Heikilläkin ollut. Mutta kyse tästä ei ole niinkään palkasta. Heikki, kuka sä oot, Jouni? Ei ole koskaan halunnut palkkaa ja on empinyt, kun tätä on puhuttu vanhemmistossa ja aika pitkän aikaa. Mutta nyt on tultu siihen pisteeseen. Ja kuten on vuosikokouksessa todettu, olemme pyytäneet Jounia ja Heliannaa sitten tähän seurakuntapalvelijan virkaan. Ja Jounihan on sitä ja Helianna myös ja pojat tehneet kaiken aikaa, mutta ihan niin kuin virallisesti. Käytän nyt vähän tätä sanaa virallinen, kun en parempaa keksi. Mutta uskon, että siinä on määrätty hengellinen tarkoitus, kun me erotamme henkilön siihen virkaan, johon Jumala on hänet ja heidät kutsunut. Ja haluamme nyt tässä erityistilaisuudessa saman tien koko seurakuntana siunata Jounin ja Heliannan tähän seurakuntapalvelijan virkaan. Ja samalla siunaamme poikia, koska he kantavat osaltaan myöskin kuormaa ja joutuvat kokemaan sitä, että äiti ja isä ei ole niin saatavilla kuin muuten olisi, jos he vaan olisivat kotosalla. Haluamme siunata teitä ja rukoilla, että meidän Herramme voitelee teidät tähän tehtävään, niin kuin hän on jo voidellutkin. Mutta että voitelu pysyköön yllänne ja kirkastukoon, ja käyttäköön Jumala teitä seurakunnan koko yhteiseksi hyödyksi. Saanko pyytää seurakuntaa nousemaan? Tekisi mieli pyytää vanhemmistoveljiä tänne, mutta en nyt pyydä, koska on nämä koronavirusrajoitteet, mutta pyydän koko seurakuntaa, ojentakaa ystävät, ihmeessä kätenne, vaikka molemmat kädet, jos jaksatte, jos ei sydämestä pakota, Hirvosen perheen puoleen. Ja Heikkiveli, tuletko sinä ja siunaa jo tätä koko perhettä? Halleluja. Herra, kiitos näistä meille ja sinulle rakkaista. Jouni, Helianna, Tommi ja Markus, jotka ovat vuosia olleet siunauksena täällä, palvelleet, auttaneet, oli mikin aika vuorokaudessa tahansa. Herra, kiitos tästä etuoikeudesta. Me saamme tänä päivänä heidät aivan kuin virallisesti erottaa heidät ja siunata heidät seurakunnan palvelijan virkaan, mikä kattaa kaiken kuitenkin, missä ikinä tarvii apua. Herra, laske sinä sinun siunaava, varjeleva käteesi heidän ylleen, ruumiin, sielun ja hengen myötä. Herra, anko veresi suoja heidän elämän yllä. Herra, kiitos sinä pidät huolta, anna terveyttä, voimia, Herra, ja armoitusta, Herra, kaikkeen tehtäviin. Kiitos heistä, ja me todella siunaamme heitä sydämestämme, ja sanomme, että Herra, siunatkoon teitä, ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isään, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Siunausta. Hienoa, että näin on. Kiitoksia. Kiitos. Hieno juttu. Nyt jos jaksatte vielä hetken kuulla minua, haluan vanhemmiston puolesta muutaman asian vielä tuoda seurakunnalle esille, koska uskomme, että monien mielessä on, että mitä on tulevaisuudessa. Miltä tulevaisuus näyttää, mitä nyt?
kun meillähän ei enää ole saarnaajaa tämän päivän jälkeen. Oh no. Niin joitakin ajatuksia tässä, että haluamme kulkea yhdessä eteenpäin ja haastaa erityisesti seurakuntaa jatkamaan rukousta tämän tilanteen edessä. Kuten tiedämme, Heikki ja Leena jää nyt eläkkeelle toimintavirastaan. Haluamme kertoa teille, että vanhemmisto on toki paljon käsitellyt tätä asiaa useamman kuukauden ajan jo. Heikki ilmoitti meille hyvissä ajoin etukäteen päätöksestään ja siitä lähtien olemme rukoilleet asian edestä ja paljon keskustelleet. Ja olemme saaneet eri tahoilta ja myös vanhemmiston jäseniltä eri nimiehdotuksia, että kuka voisi olla sopiva työntekijä, uusi saarnaaja. Mutta totean, että tässä vaiheessa vanhemmisto ei ole saanut varmuutta käydä eteenpäin asiassa, eikä tiedusteltu suoraan keneltäkään näistä mahdollisesta esiin tulleilta henkilöltä mitään, että jatketaan rukousta. Eli haastamme koko seurakuntaa jatkamaan aktiivisesti rukousta tämän saarnaajakysymyksen puolesta. Todetaan, että seurakunnan toiminta jatkuu edelleen ja jossain määrin entisellään ilman Heikkiä ja Leenaa tietenkin sitten vanhemmiston johdolla, niin kuin jatkuu muutenkin. Olemme kiitollisia siitä, että Jumala on siunannut seurakunnallemme useita päteviä Raamatun opettajia ja selittäjiä ja julistajia, sananjulistajia, joilla on erilaiset armoitukset. Me olemme kiitollisia siitä, että saamme kuulla eri palvelijoiden taholta, mitä Jumala haluaa seurakunnalle puhua, vaikka meillä ei nimettyä saarnaajaa olekaan, ja vaikka Heikin poisjäänti toki jättää ammottavan ja merkittävän aukon myöskin sananjulistuksen puolella. Mutta Jumala on ja tulee olemaan seurakunnalle uskollinen. Ja kehotetaan seurakuntalaisia, kun on tarvetta ja asiaa, niin kääntykää sopimaksi katsomanne takaa, kuka parhaiten löytyy, niin vanhemmistoveljien puoleen ja autetaan asioissa ja viedään eteenpäin. Halusimme hahmottaa joitakin ajatuksia, jotka nyt jaan seurakunnalle, että minkälaista saarnaajaa tai paimenta me oikeastaan olemme etsimässä. Ja kiteytän asian, että tarvitsemme saarnaaja tai paimenta, jolla on paimenen mieli ennen kaikkea, ja joka on hengellinen isähahmo kaikille seurakuntalaisille. Uskon, että olette samaa mieltä. Paimenellamme tulee olla terve oppi ja kyky opettaa seurakunnan eri ryhmittymiä. Tämä nyt ei tarkoita, että meillä olisi eri kuppikuntia, vaan meillä on eri ryhmiä seurakunnassa, vaikka olemme yksi ja sama seurakunta. Työntekijällä tulee olla näky viedä työtä eteenpäin huomioiden ja pitäen huolta niin suomenkielisestä kuin englanninkielisestä seurakunnan osiosta ja toiminnasta. Tämä ei ole mikään pieni haaste. Ja näin ollen on hyvä, että saarnaajallamme on, uudellakin saarnaajalla on hyvä suomen sekä englannin kielen taito, ja joka myös ymmärtää tätä meidän hyvin erityislaatuista ja monikansallista tilannettamme. Ja tässä on haastetta, rukoushaastetta, vähän niin kuin täsmennettynä. Rukoillaan tällaista työntekijää ja paimenta. Ja lopuksi haasteena koko seurakunnalle totean, että muuttuvien ja kasvavien erilaisten haasteiden edessä on välttämätöntä, että meillä seurakunnassa toimii aktiivisesti kaikki muut seurakuntavirat ja palvelutehtävät. Työ ei ole eikä saa olla yksistään palkatun saarnaajan tai valitun saarnaajan tai paimenen vastuulla. Me tarvitsemme koko seurakuntaa aktiivisesti toimivia seurakunnan virkoja ja armoituksia, mitä Jumala on itse kullekin jäsenelle antanut. Ja uusien tulevaisuuden haasteiden ja mahdollisuuksien edessä meidän tulee kasvaa, meidän tulee muuttua. Ja oikealla lailla, ei väärällä lailla, mutta oikealla lailla soveltaa myöskin toimintatapojamme näiden uusien haasteiden edessä. Että se ei ole vaan samaa niin sanottua vanhan pyörittämistä. Ei uudistusta, vaan uudistuksen vuoksi, en nyt puhu hengellisestä uudistuksesta, mutta toimintatapojen. Mutta saa antakoon Jumala meille näkyä ja avoimia hengen silmiä ja korvia, että näemme, että näin olisi hyvä käydä eteenpäin. Ennen kaikkea me tarvitsemme kaikki, koko seurakunta, Pyhän Hengen täyteyttä ja elämää Pyhän Hengen johdatuksessa. Se ei olekaan mikään pieni haaste.
Jeesus Kristus on seurakuntamme pää. Mutta hän kutsuu meitä ja asettaa meitä palvelemaan hänen seurakuntaansa, saarnaajia, vanhimmiston, monenlaisten palvelutehtävien ja seurakuntavirkojen suorittajia, näkyvämpiä sekä näkymättömämpiä seurakuntaruumiin jäseniä, mutta muistetaan koko seurakunnan yhteiseksi hyödyksi. Mennään uskossa eteenpäin, rukoilen eteenpäin, etsitään Herran kasvoja ja kyllä tästä hyvä tulee, koska meillä on hyvä Jumala. Aamen. Meillä on erittäin hyvä saarnakirja. Parempaa ei ole olemassa ja Karikin jotakin lainasi sieltä. Ja jos haluat tutustua tähän kirjaan, niin ota sieltä vaikka kirjaosaset, semmoinen kuin Timoteuksen ja Tiituksen kirje. Ja jos sieltä löydät tältä alueelta olevia asioita, niin ei huonosti käy. Ja jotakin on tältä alueelta opetettu tässä seurakunnassa. Ja toivon mukaan tulevaisuudessakin opetus tulisi olemaan siltä pohjalta, mikä Jumalan sanaan on sanottu. Kaikki ja kaikessa me erehdymme, niin edelliset papit kuin tulevatkin. Mutta se, mikä on kaikkein tärkeintä meidän perustuksessamme ja perustuksemme saa olla sanan pohjalla. Ja silloin vaikka maailma ulvoisi meidän ympärillämme, sanan pohja kestää. Muistan yhden sananjulistajan Suomessa, erittäin vanha, paljon kokenut ja nähnyt asioita. Ja seurakunnassa on parhaillaan ollut yli 4000 jäsentä. Ja hän joskus käytti sellaista sanontaa kuin, että kun saan olla Jumalan puolella, niin meillä on enemmistö. Me emme tarvitse pelätä sitä, jos me julistamme Jumalan sanaa. Ja Jumala auttakoon, että meidän julistuksemme on Jumalan sanan pohjalta, eikä jostakin muualta. Maailmassa on kuulkaa kirkkoja ja saarnaajia, ja jokainen me osaltaan etsii suosiota tämän massan keskeltä. Mutta se, missä kysytään Jumalan sanaa, ja tämä on ehkä hyvä tähän yhteyteen liittää, että kyllä sieltä aika monta hyvää asiaa Kari toi esille. Mutta ei niinkään paljon tullut esille sitä, että ehkä olisi työnantajalta, päätyönantajalta pitäisi kysyä. Ja jos häneltä saamme kysyä, niin kuulkaa, hyvin meille käy. Joskus tässä seurakunnasta on sanottukin, että eihän se kestä kuin pari viikkoa. No se on tämän henkilön ja näiden henkilöiden sanontoja. Kuulkaa, Jumalan sana, jos me oikealla mielellä pysymme, sekä vaikka me jäisimme yksin. Jossakin laulussa lauletaan, mitenkä se on, että tämä laulu nyt hävisi, minulla oli kyllä se edessä tuossa. Mutta, no oli miten tahansa. Jumala saa olla meidän kanssamme. Hän on. Hän ei muuta ohjelmaa joka viikko, eikä joka toinenkaan viikko vielä. Mutta kyllä on totta se, että mukautumista ja siihen, kun Jumalan pyhä henki saa yhtyä ja ohjata, niin sitä tulee olla meidän keskellämme. Mutta Jumalan sanan ja myöskin pyhän hengen johdossa. Ei kaikki intoilu ole sitä, että nyt on pyhä henki. On meilläkin kuinkaan omaa henki aika monella tavalla. Ihan totta. On ollut ja ehkä vielä tulee olemaankin. Jumala auttakoon, että hänen henkensä saisi ohjata meitä tulevaisuudessa. Lauletaan yhdessä 174. No nyt ei on, se on, sitä ei ole vielä laulettu. Joo, minä nimittäin merkkasin kynälleni ylös, mutta tämän, näiden laulujen kohdalla minä olen merkannut ja minä ilmoitan moneen kertaan, mutta se todennäköisesti tämä lauletaan joskus tulee. Joskushan on, että koko kokouksessa lauletaan kahta laulua vaan. No niin, mikä se oli?
1.74. Kyllä se tuossakin ollut, mutta en uskaltanut enää sanoa sen tähden, että vielä enemmän nauroitte, mitä äsken nauroitte. Tämän laulun aikana kerätään myöskin uhrilahja. Jumala siunatkoon ja hän on siunannut seurakuntaansa. Ihan totta. Tämä on varoitaisiin sanottuna sinne perään. Verraton, tuo seurakunnan pohja on, ja lunastettu morsian on Putahesta Karitsaan. On Jeesus vain, nyt aarten ain, mun kaiken antaa pois mä sain. Jeesus vain, nyt aarten ain, kun hän on mun se riittävän. Nyt minäkin sain autuuden ja pääsin seuraan Jeesuksen. Hän sydämeni rauhan soi, myös rakkauden riemu. Jeesus vain, nyt aarten ain, mun kaiken antaa pois mä sain. On Jeesus vain, nyt aarten ain, kun hän on mun se riittävain. Nyt uskoin Herran Jeesukseen, sain tulla pyhäin yhteyteen. Hän verellään mun puhdisti, on nyt ja aina riemuni. On Jeesus vain, nyt aarten ain, mun kaiken antaa pois mä sain. On Jeesus vain, nyt aarten ain, kun hän on mun se riittävain. Niin kallion saa turvaten, saa seurakunta autuuden, kun väistyvät pois varjot vaan. Se voittajaksi kruunataan. On Jeesus vain, nyt aarten ain, mun kaiken antaa pois mä sain. On Jeesus vain, aarten ain, kun hän on mun se riittää. Kiitos taivaan Isä, että me saadaan tehdä tätä työtä yhdessä sun kanssa, Herra, niillä tavoilla ja lahjoilla, mitä sä oot meille antanut. Kiitos, että sä oot antanut myös mahdollisen, Herra, tukea varoillamme, Herra, sun työtä. Ja kiitos, että sä siunaat tämän kannetun uhrin, niin että se saa, Herra, levittää sinun sanomaasi, Herra, ympäri maailman. Ja siunaamaan. Amen. Minä käytän keppiä, ei se ihan aina välttämätön ole, mutta antaa se määrättyä tukea tilanteiden tulee, että tasapaino säilyy, ei se muuten ole. No niin. Ai jaa, minä koitin välttää, että ei tule huutoa. No niin, Heikki veli, olepa hyvä, tule Paavalle sanassa.
Minä nyt vähän tsiikaan teitä. Vielä kerran, niin minä haluan teille sanoa Herran armoa ja rauhaa. Ja vielä Leenan ja itteni puolesta todella, niin kiitämme teitä. Tässä olette mukana netin välityksellä alakerrassa ja ennen kaikkea taivaan Isää, niin kaikista näistä vuosista, mitä olemme yhdessä saaneet, niin matkaa tehdä. Todella olette olleet meitä kohtaan hyvät, armolliset ja eniten melkeinpä sen jälkeen, kun minä sanon Leenalle tai love you, mutta ehkä melkeinpä eniten sen jälkeen kotona mä oon toistanut sanoja, että niin kyllä minä ihmettelen, miten armollinen Jumala on. Jumala on armossaan auttanut kaikessa. Ja tänä aamuna ehkä oli outo tunne, kun tajuskin, että niin, no nyt se päivä tuli. Toisaalta sitä on odottanut, että pääsee lepäämään, niin kuin Kari jo toi esille. Ja muuten tämänkin niin Kari sanoo, todella painotti sitä, että niin seurakuntaan niin rukoilemaan, kysymään työnantajalta. Jumala vastaa rukouksiin ja hoitaa. Tämä on elinehto, melkeinpä voisi sanoa näin, että rukoilla. Ja me halutaan sulkeutua teidän esirukouksiin kanssa ja muistamme teitä rukouksin. Ja tosiaan niin tänä aamuna niin se oli vähän semmoinen outo tunne. Mutta mikä minua helpotti, että niin me ei lähetä ulkomaille. Me ei olla muuttamassa seurakuntaa, ei ole kurja mieli, eikä semmoinen, että niin haistakoot muutakin kuin kukat, niin koko porukka. Mutta siunaten. Kiitollisin, ja se on hieno. Melkeinpä niin outoa kuin se onkin, niin jos mikään mun täytyy jarrua vetää päälle myöskin siihen, että niin mä en tottumuksestani hönkäse tänne heti ensi sunnuntaina istumaan, että niin mulle sanottiin jo, että niin elää ainakaan ennen joululauluja tule takaisin. Että niin, mutta joka tapauksessa me ollaan kiitollisia ja on hienoa, että niin koetaan, että niin ovet on auki, että niin sitten kun tuntuu ja jaksaa, niin me tullaan mukaan sitten. Eiks niin? Thank you. Niin te voitte kuvitella, ihminen, joka aina puhuu. Unissaan mä en tee sitä vissiin, mutta vastaa, ennen vaikea kukaan kysynyt ja muuta, niin eilen tuli semmoinen kummallinen tunne, kun mä kävin miettimään, että niin mitä ihmettä voisi sanoa tänä aamuna. 14,5 vuoden kokemuksia, mitä sanoa. Niin me ollaan yhden jakeen pohjalta, minä nyt kuitenkin luen sen, ja jos sitten ei Reijo muuten lupaisi tulla puhumaan, sit jos minä olen liian tunteelliseksi menee, ettei pysty mitään sanomaan. Kyllä minä tämän kuitenkin selviin. Apostolien teossa 20. luku, jae 32, Book of Acts, chapter 20, verse 32. Paavali, ymmärtääkseni, oli, kun hän siellä jäähyväisiä sanoi Efesossa ja oli vanhimpien kanssa ja neuvoi ja varoitti vielä ja käski valvomaan
ja muistamaan, mitä on opetettu ja neuvottu, niin Paavali sanoi tällaisen sanan, että ja nyt minä uskon teidät Jumalan hänen armonsa sananhaltuun. Häneen, joka on voimallinen rakentamaan teitä ja antamaan teille perintöosaan kaikkien pyhitettyjen joukossa. Ja mulle tätä oli valtavaa, vaikka en ole mihinkään lähdekään, niin itteni teidät on hieno jättää toinen toisemme Jumalan haltuun. Jumalan käsiin, Jumalan huolenpitoon. On hieno jättää itse kunkin meidät toinen toisemme hänen armonsa sananhaltuun. Jumala on se, joka antaa kasvun. Jumala on se, joka rakentaa, eikö näin ole? Vaikka meitä kehotetaankin rakentumaan hengelliseksi huoneeksi, mutta hän on aloittanut sinussa ja minussa hyvän työn ja on luvannut viedä sen päätökseen. Ja tämä sana vielä tästä näin, armonsa sanan haltuun. Ja minä kävin miettimään tosiaan tältä pohjalta yksistään, että niin Jumalan armon suuruutta. Se on niin laaja, iso alue, ja en edes yritä, ja uskallan sanoa, että en edes ymmärrä sen korkeutta enkä sen syvyyttä, kuinka armollinen Jumala on. Ja ihan kirjoitin äkkiä, tai mitä osaanko minä kirjoittaa nopeasti, kun minä en osaa lukeakaan nopeasti, mutta niin, muutaman pointin itselleni vaan. Kun ajattelen niin yksistään ja siteeraan vaan näitä. Ihan ajan voittamista, sitten kävään Herran pöytään. Pelastusasia. Te olette armosta pelastetut. Nämä ei ole mitään hienoja semmoisia hengellisiä sanontoja, eihän. Ette itsenne kautta. Sitten siinä on vielä vaeltaminen. Niin mä en tiedä koskaan, onko tullut sinulle Galatian seurakunnan ongelmaa, että niin Paavali joutui jopa sanomaan niille, että niin, you foolish Galatians, te tyhmät galattalaiset. Te aloititte, koitte Jumalan pelastuksen armon suuruuden, ja nyt kun te yritätte omilla teollanne sitä ansaita. Ajatelkaa Jumalan suuruutta meidän kohdalla, että me ollaan armosta pelastetut. Siis ei yhtään sinun eikä minun tekeleitä siihen mukaan. Muuten me mitätöitäisiin hänen ristintyä. Jeesus sanoi aikalaisillensa Matteus 11, että tulkaa minun tyköni. Kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut. Tämä ei koske inhimillistä puolta, vaan sen aikaisille kuulijoille, joiden päälle oli sälytetty taakkoja, jotka yrittivät tuskasena laintekojen kautta saavuttaa pelastuksen suuruutta ja armoa. Niin ajatelkaa Jumalan valtasuuruutta siinä. Jeesus sanoi, tulkaa mun tyköni. Kaikki työtä tekeväiset raskautetut, niin minä annan teille levon. Ja ystävät, ainoastaan tältä pohjalta ihminen voi löytää sisäisen levon, eikö näin ole? On sen verran elämän varrella ollut kokemusta, mitä on, kun yrittää itse tuskailla. Koska se on niin ristiriitainen asia joskus ja helposti sekoittuu, kun meitä kehoitetaan kilvoittelemaan, vaeltamaan, juoskaa, taistelkaa, pukekaa. Ja sitten kun yrittäjä sitten monta kertaa sitten jää vajamittaiseksi siinä niin, ja tietää senkin, että vaikka minä takapihalla jonkun lampaan uhraisi siellä, niin ei se hyödytä yhtään mitään, koska
uhri on maksettu. Täydellinen. Ja minä aina muistan sen, mitä Niilo Närhi täällä sanoi konferenssissa ehtoollispuheessaan. Kun juutalaisen aikaa, niin uhraaja tuli uhraamaan syntiensä edestä. Eikö se ole valtava asia, niin siellä ei tarkastettu uhraajaa, vai onko uhri viaton. Ja meidän kohdalla on sama juttu, halleluja. Sinä ja minä, me ei päästäisi lähellekään, mutta kun meidän uhri karitsamme oli täydellinen, virheetön, viaton, se riitti ja kelpasi Jumalan edessä meidän vanhurskaudeksi. Mahtava asia tulla hänen tykönsä. Ja tämä riistää monta kertaa sitten pelastuksen ilon, kun jääpi tuijottamaan itsensä tai toisiin ja unohtaa tämän valtavan asian, mitä meidän kohdalla on tapahtunut. On niin kuin tuhlaajapoika kertomuksessa, se vanhemman veljen osa. Itse ei osannut iloita eikä suvainnut, että toiset iloitsi. Mä nyt käyn vaan läpi tälle näitä asioita. Toinen pointti mä oon laittanut tänne, näin miten monesta on, niin armo kasvattaa meitä. Paavali kirjoitti Tiitukselle siellä, että tämä Jumalan armo, Book of Titus chapter 2, verses 11-14, ja myöskin se on samalla sitten, niin kuin Pietari sanoo, että niin lisääntykö teille Jumalan armo. Ja tässä on minusta hieno huomata, koska on mennyt niin surullista, kun on tämä armon käsitys, niin heilahtanut ihan täysin toiseen laitaan, että niin sinä saat tehdä mitä haluat, elää miten haluat. Jumala on kuitenkin armollinen. Kyllä se pelastut, vaikka synnissä rupesitkin. Ja Jumalan armon ymmärtäminen, tämän rakkauden suuruuden ymmärtäminen, Paavali sanoi Tiitukselle, että niin sinä kasvaisit tästä hylkäämään pois jumalattomuuden. Niin minä uskoisin näin, että mitä enemmän me ymmärretään Jumalan armon suuruutta, se kasvattaa meitä elämään hänelle, rakastumaan häneen ja pääsemään eteenpäin. Vahvistaa meitä. Paavali sanoi Timoteukselle, että niin vahvistu siinä armossa. Hebrealaiskirje 13 sanoo, että niin on hyvä, että sydän saa vahvistusta armosta. Tämä kuuluisa minun mielestä, tai famous, mitä hyvin paljon on käytetty, kuulostaa ainakin niin hienolta, mutta se on tottakin, Paavalin sanat, mitkä hän sai Jumalalta, kun hän rukoilee siellä 3 kertaa, hän sanoo, että nämä pistin tästä lihasta lähtisi pois, kun saatanan enkeli rusikoi häntä. Me voidaan käydä pääpainoa sille, että niin mikäköhän se pistin oli, niin oliko se jotakin ruumiillista vai ei. Edellisissä luvussa, jos luvetaan sitä listaa, mitä hänen kärsimyksistään, hän ei mainitse siinä mitään niin sairaudesta. Hän kävi läpi paljon asioita. Mutta pistin oli, ja hän rukoili, että Herra, ota tämä pois. Ja hänelle vastattiin, ja syy oli muuten se avain, ettei hän ylpeilisi. Tämä oli se pääpaino. Ja hänelle vastattiin, että minun armossani on sinulle kyllä. Eikö se ole hieno lause? Ja me joskus ajattelin semmoinen, että niin, kun armon käsitys on semmoinen, että no, en minä nyt oikeastaan Paavali sulle voinut vastata sitä, mitä sinä halusit, mutta niin, tämä nyt täytyy välttää sulle, että niin, nyhkytä nyt siinä, että niin se on armo kuitenkin riittää. Hän tajus sen niin valtasuuruudessa, kun se siis kattaa hänelle. Se on kyllä, se riittää kaiken kattava, yhtä lailla kuin Roomalais 8, se loppuosa, ettei mikään voi meitä erottaa hänen rakkaudestaan, hyvyydestään, huolenpidosta eikä mitään muutakaan. Niin minä mieluummin, hän sanoo. Ja minä käänsin sen tällä tavalla itselleni ainakin, että mieluummin siis, kun, että ei rukoile, että niin pistin lähtisi, vaan minä mieluummin kerskaan
mun heikkoudesta. Koska hän ja hänen voimansa tulee näkyviin minussa silloin. Eikö ole näin? Ja tämä on ollut kipuilemista monta kertaa. Niin kuin on sanonut, se on nöyryyden alue sellaista, että niin, mä olen tämän monta kertaa sanonut, mutta niin te suvaitsitte mulle tämän, että niin mielellään on nöyrä, jos se muut näkee. No se tuntuu niin hyvältä. Kaikki kehuu, että kuinka nöyrä kaveri. Ja sitten ottaa määrätyn ilmeen vielä. Että niin. Niin, no, enhän mie nyt. Ja toivoo koko ajan, että kun lisää tulisi vaatii. Tämä ei ollut mitään nöyristelyä, minä olen mielistynyt heikkouteen. Hän ymmärsi, että Jumala antoi hänelle jotakin paljon enemmän, jotakin, mikä kattaa kaiken. Jopa iankaikkisen tulevaisuuden toivon. Hän tiesi, että niin, tämä lyhytaikainen kärsimys ja tuska täällä, nämä loppuu. Sitten alkaa iankaikkinen lepo. Ja tämä on ollut semmoinen alue ja kipuilu, ja on oikeastaan alunnut varomaan sitä ja yrittänyt jollakin tavalla niin lämmitellä Jumalaa, että älä nyt ihan nyt tosissaan ota, jos minä sanon, että Herra, varjele minua ylpeyden synniltä. Kun tietää, että mitä sitten on, niin kun Jumala vastaa, niin keljuttaa ihan hirveästi. Paavali ymmärsi tämän, että vain nöyrille Jumala antaa armonsa. Ja tämä kattaa kaiken. Ja Jumala on armossaan auttanut. Ei siksi, että mä olisin onnistunut olemaan nöyrä, koska totuushan se kuitenkin, että heti kun minä huomaan, että mä olen nöyrä, se on mennyttä. Mutta niin, tämmöisen muutaman ajatuksen heitin sen takia, koska on vähän, jos ei mitään muuta, niin mä olen toivonankin itse opetellut tätä, että niin, kuinka suuri ja käsittämätön, minä ihmettelen, miten armollinen Jumala on. Jumala on armossa auttanut. Ja tämä oli myöskin se katto, sen asian, mitä tämä vielä sanoi, että ihminen vahingossakaan ottaisi itselleen kunnia. Että ihminen vahingossakaan luulisi, että kun minä. Eikä tämä, te ymmärrätte sitä, että minä en puhu mistään semmoista nöyristelystä. Että enhän minä mitään ja kohta mä en ole sitäkään ja semmoista. Se on okei, jos sinä koit, että niin kiitos Herralle, että mä sain olla siunauksena jollekin. Mutta kysymys siitä, kaiken jälkeen ja aina alusta loppuun on vain yksi, jolle kunnia kuuluu. Hänelle. Kaikesta. Jumala on näin armollinen ollut. Että niin, praise God. Kiitos Herralle, että mä oon tämän saraan, peltosaraan, Leenan kanssa nyt tuotu loppuun. Ja me sitten jatketaan teikänsä yhdessä ja se muuta niin poimitaan niitä jyväisiä sitten teidän perästä. Mutta niin yhdessä mennään eteenpäin. Jumala pitää seurakunnasta huolen. Se on varma asia. Jumala pitää. Niin kauan kuin me etsitään häntä. Niin hän antaa sitten menestyä. Eikö näin ole? Että vielä kerran sydämestä siunaamme teitä, kiitämme teitä. Ja on hienoa sanoa, että minä haluan jättää teidät ja itseni Jumalan ja hänen armonsa sanansa haltuun. Aamen. Herra, amazing grace. How sweet the sound. On armo suuri, ihmeinen. Tämä mä oon saanut kokea. Tämä me ollaan saatu kokea. Kun sinä olet pelastanut. Tämä on suurin armon käsitys, ymmärrys, kun syntinen ihminen vanhurskautetaan. Kaikki pyhän Jumalan edessä. Ja annetaan synnit anteeksi. Ilman mitään ansiota,
tekoa, yritystä, ei mitään. Kiitos Herra siitä, että olet näin armollinen ollut minulle ja meille. Ja Herra, sinä jäät siunaamaan seurakuntaa, ihan jokaista, vanhimmistoa, jokaista, nuorimmasta vanhimpaan, vanhimmasta nuorimpaan. Herra, niitä, jotka ovat netin välityksellä katsovat tällä hetkellä, taikka tulevina päivinä, Herra, jää siunaamaan. Melkein tähän saliin ole päässeet, Herra, sinä siunaat alakerrassa olijoita myöskin. Kiitos, Herra, että sinä olet kanssamme, kun haluamme julistaa itsellemme toinen toisillemme sinun kuolemaasi, sinun ristintyötäsi, Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Saanko pyytää vanhimmista veliä tulemaan tänne, mikä me Herran pöytään nytten ja ketäs meitä on täällä, tarvitaanko apuvoimia sitten? Yksi, kaksi, kolme, neljä, kuusi, seitsemän. Yritetään. Jos saan pyytää teitä nousemaan ylös, minä luen nämä kaksi tuttua Raamatun kohtaa, mutta toivottavasti ei ole niin tuttu, että niin ei se kosketa enää. Näin Jesaja näki ja koki Herrasta, kun kysymys Jeesuksesta, hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta, me näimme hänet, mutta ei ollut mitään, tai hänellä ei ollut muotoa, johon me olisimme mielistyneet. Hän oli yleen katsottu, ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi. Meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden. Runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällensä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavainsa kautta me olemme paratut. Ajattelepa tätäkin armon suuruutta. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkisi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän synti velkamme. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, eikä suutansa avannut. Niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka ääneti keritsijänsä edessä, niin ei hänkään suutansa avannut. Paavali sanoo näin, minä olen Herralta saanut sen, minkä olen myös teille tiedoksi antanut. Että Herra Jeesus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti mursia ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin näytti myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein, kun te syötte tätä leipää ja juotte tämän maljan, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kuin hän tulee. Ja me kaikki ymmärrämme, että hän tulee pian. Ja ei ihme, jos alkuseurakunta oli päivittäin leivän murtamisessa. Oli aina heille muistutus, että me olemme yhdessä, me olemme koolla. Me elämme siksi, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme. Olkoon tämä meillä myöskin silmien edessä. Leo, voitko sinä niin siunata leivän ja Sami sitten? Halleluja.
Kiitos Jeesus. Oo väkevä Jumala. Glory to God. Kiitos taivaallinen Isä, että me saamme olla tässä sinun kasvojesi edessä. Ja tällä tavalla me saamme todistaa sen työn, minkä Jeesus, sinä olet meidän puolestamme tehnyt. Sinä annoit oman ruumiisi meidän edestämme, että meillä elämä olisi. Ja synnit on sovitettu sinussa, Jeesus. Kiitos, saamme siunata toinen toisiamme, ottaa osaa ja todistaa, halleluja, Jeesus, että sinä olet meidän vapahtajamme, olet meidät pelastanut, Herra. Halleluja. Kiitetty sinun nimesi keskellämme, Herra. Kiitos siitä, että sinä siunaat seurakuntaasi, omiasi, Herra. Mä saamme nojata tähän ristin työhön tänäkin päivänä, luottaa, halleluja, siihen. Jeesuksen nimessä. Glory to God. Glory to God. Herra, kiitos. Saamme tulla sinun pöytäsi tänä aamuna, Herra. Ja Herra, me kiitämme sinun verestäsi, joka vuodatettiin meidän syntiemme puolesta. Herra, me luotamme sinun armoosi tänä aamuna, ei omiin tekoihin, Herra, vaan sinun armoosi. Kiitos, että tänä aamunakin saamme puhdistautua sinun edessäsi, ja Herra, sinun veresi puhdistaa meidät kaikista synnistä. Kiitos, Herra Jeesus, sinun armostasi. Aamen. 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 Istukaa, olkaa hyvä. Praise God. Kiitos, Jeesus. Usko itsellesi todeksi tänä aamuna, mä täydellinen Jeesuksen työ. Älä ruoski itseäsi turhan päiten enää. On joku, jonka oli ruoskittu sinun tähtesi. Hän on uskollinen ja vanhurskas Jumala. Kun me tunnustamme syntimme, hän antaa ne anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Halleluja. Ja vielä ennen kuin loppulaulu lauletaan, niin kysyn ihan tässä näin. Että niin, sun ei tarvitse sitä sanoa, mutta niin kädenmerkki, että onko tarvetta, että voiko Herra kohtaisi minuakin. Monet kädet nousi ylös. Ja siellä alakerrassa tai kotona Jumala on nähnyt sinunkin kätesi siellä. Joo, ja olkoon se sairautta, huolta perheestä, mieli on maassa, mikä tahansa asia. Me viedään hänen tykönsä, joka ymmärtää, joka on läsnä. Kaikki valtias Jumala. Herra, me luettiin sun sanastasi, noista armon sanoistasi, että sinä kannoit ja sälytit sairautemme meidän ristin puolelle. Herra, sinä kuolit meidän syntiemme edestä, että meillä on anteeksi antamus. Herra, sinun vanhurskautesi pohjalla meillä on avattu tie kaikkein pyhimpään. Sinun veresi kautta, sinä menit omaan veresi kautta kaikkein pyhimpään. Saat aikaan iankaikkisen lunastuksen. Herra, olkoonpa mieli tai muut tarpeet tai perheasiat tai mikä tahansa. Herra, tässä hetkessä minä haluan siunata jokaista. Näit nämä monet kädet, jotka nousi. Herra, sinä olet meidän auttajamme. Sinä olet meidän
auttajiamme kaikissa asioissa. Sinä olet läsnä, kun on ahdistusta. Sinä nostat alas painet, annat nälkäiselle leivän. Ja Herra, kiitos, sinä kosketat tässä hetkessä meitä jokaista ja siunaamaan meitä. Ja Herra, tämä ei koske vain tätä sunnuntaita, tätä aamuhetkeä, vaan joka päivää, Herra, joka hetki, aamusta iltaan, illasta aamuun. Sinä olet läsnä, halleluja. Kiitos, että jäät siunaamaan. Aamen, aamen. Laulu oli 405, eikö niin? Joo. 405. Uutta virttä nyt laulaa. Sydän, sielu, riemu. Ja muuten yksi ilmoitus vielä, niin ottakaa ihmeessä tämä kuukausiohjelma mukaan. Ja te näette täällä takana niin seurakunnan yhdyshenkilötiedot. Ja siellä on Jouni ja Heliana nimen alla uusi niin mobile-numero. Laittakaa se ylös, koska se on niin sanottu seurakunnan oma uusi puhelinnumero. Ja sitten siinä on e-mail-osoite ja sitten alla on vanhimmistoveljet, niin kuin Eltois, mikä kanssa, että niin, mihin ja kehen näihin niin yhteyttä niin tarvii ottaa, niin ottakaa ihmeessä. Mun täytyy yksi asia tähän armoon. Minä en pidä uutta puhetta, että antakaa minulle minuutti kaksi. Minä kerran luvin sellaisen, kun ihminen niin kuin yritti selvittää, mitä sisältää armo ja armahdus, mössi, laupeus. Ehkä olet lukenut tai kuullut sen, kun mä olen joskus sen sanonut. Kun oli yliopisto, luennot ja hyvin ankara, tiukka opettaja siellä, joka ei ikinä antanut kenellekään täysiä pisteitä. Ja melkeinpä jokainen meni joka kokeeseen jännitys päällä ja jäkittivät, että saisinko me edes sen verran yläarvoiset, ettei neloselle jäänyt lukemat. Erään kerran, kun oli kokeet alkamassa, tämä opettaja sanoi tällaisen lauseen, että tänä päivänä näissä kokeissa kukaan ei saa ala-arvoista. Minä takaan teille, että minä annan teille hyvät numerot ja kenenkään ei tarvitse pelätä eikä jännittää, että menipä myttyyn ja minä sain taas jakkaran alassuin, niin kuin Suomessa oli sanottu. Ja tämän lauseen pohjalta ei ole koskaan se luokka kirjoittanut niin hyviä koetuloksia, koska paine ja jännitys epäonnistumisesta oli otettu pois. Ja Jumalan maailmoissa, ajatelkaa tänä päivänä, kun sinä menet hänen eteen, niin minä voin lohduttaa, että sinä et saa jakkaraa. Alassui tarkoitan. Sinä et saa ala-arvoista, sinua ei nolata siellä, sinua ei potkasta pihalle, vaan siellä sanotaan, että hei, koe on jo suoritettu ja kymppi on tullut, kaikki on hyvin sinun kohdalla. Näin armollinen on Jumala, että iloitaan ja riemuitaan tästä. Laulu 405. Auttamaan.
viimeistäin, kunnes löysin Jeesuksen. Herra, ylistä tahdon, Herra ainoastaan. Kuuli heikon huudon, riensi auttamaan. Huomispäivä en pelkää, katson yksin Kristukseen. Hän on turva ikuinen, huolet vaihtuu kiitokseen. Herra, ylistä tahdon.